Emässä on nukuttuu ja mä tein jotenkin semmoinen ahdistunut ja hermo. Keski-Uudenmaan sote-kuntayhtymä vastaa Järvenpään, Nurmijärven, Tuusulan, Pornaisten, Mäntsälän ja Hyvinkään sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisestä ja tuotannosta. Keusoten mielenterveys- ja päihdepalvelut ovat apunasi ja tukenasi myös näinä poikkeuksellisina aikoina. Asiakastapaamiset voidaan järjestää myös etäyhteyksien avulla. Ajankohtaisimman tiedon palveluistamme, aukioloajat ja palvelunumerot löydät osoitteesta keskiuudenmaansote.fi.